Moi Laura. Hei, mä oon kuullut, että on jotain semmoista uutta eduskunnan ihan omaa suklaata, niin luuleks sä, että sä löytäisit sellaisen mulle? Joo. No hyvä. Kiitti. Moi. Ben TV:stä taas. Terve. Aloitetaan työmarkkinatilanteesta. Oli aivan erinomainen juttu, että hallitus teki tämän kiistan laukaisemiseksi sellaisen ehdotuksen ammattiyhdistysliikkeelle, josta se ei voinut kieltäytyä. Hallitus kuitenkin ja eduskunta, toisin kuin AY-liike, kantaa vastuuta kokonaisuudesta siitä, että ihmisiä ja myös maan taloutta kiusaavat lakot saatiin loppumaan. Nyt jatketaan keskustelua hallituksen esityksen perusteluista, ja jos siitä vielä saadaan aihe uuteen lakkoaaltoon, niin silloin kyllä tietää, että AY-liikkeellä on jotkut ihan muut motiivit mielessään. No, kun lakia muutetaan niin, että irtisanomistilanteessa on otettava huomioon yrityksen koko ja tämä kirjoitetaan pykälään, niin muuttuuko nykyisestä mikään? No, onkaan aivan selvää, että jos lakia muutetaan, pykälää muutetaan, niin totta kai se vaikuttaa sitten myös oikeuskäytäntöön. Sinänsä tämä kiista antaa aika surullisen kuvan ammattiyhdistysliikkeen suhtautumisesta suomalaiseen kansanvaltaan. Ilmeisesti niin pientä asiaa ei olekaan, että ne on valmiita panemaan koko maan polvilleen saadakseen tahtonsa läpi. Eräs kyynikko sanoikin, että kun tällä hetkellä hankitaan noita eduskuntavaaliehdokkaita, niin pitäisikö niille kertoa, että mitkä on ne lait, joista eduskunta saa päättää, ja mitkä on niitä lakeja, joista sitten ammattiyhdistysliike käyttää viimeisen sanan. Toinen asia, tämä vihreiden puheenjohtajakisa. Viimeksi puhuin siitä, että näyttää aika ummehtuneelta hommalta, ja harvoin on nähty puheenjohtajakisaa, joka on näin pitkälle ratkaistu kabineteissa ja kabinetissa kuin mitä tämä on. Nyt on yksi ehdokas käytännössä, Pekka Haavisto, joka valitaan, ja Outi Alanko-Kahiluoto on tällainen virallinen toisin ajattelija siinä porukassa, mutta kun hän on valintakokouksen aikaan Kiotossa Japanissa, niin ei kai kukaan kuvittele, että hän on tosissaan tässä kisassa mukana. Maria Ohisalo, joka kieltäytyi tällä kertaa, sanoi noin vuosi sitten seuraavaa. Jos minä en lähde ehdolle, aika usein sen tekee joku muu, minua parempituloinen, yleen enemmän valtaa pitävä ja yleensä mies. Maria Ohisalo. Miksi tämä, joka viimeksi perusteli lähtemisesi mukaan, ei enää nyt runsaan vuoden kuluttua ollutkaan tärkeää? Sitä voi kysyä. Joka tapauksessa, kun oli nämä Jani Toivolan taksi- ja kulukorvaussotkut, niin sanoin, että vihreät voisi lopettaa näyttelemästä sen eettisempää ja parempaa puoluetta tai olevinaan parempia ihmisiä kuin muut. No nyt tämän kabinettipolitikoinnin tuloksena, kun valitaan puheenjohtaja sellaisessa kokouksessa, johon media ei pääse paikalle, jota ei ole tapahtunut nykyaikana koskaan ennen, niin voisivat lopettaa puhumisen siitä, että he edustavat jotenkin paremmin tämmöistä avoimuutta ja läpinäkyvyyttä päätöksenteossa kuin muut puolueet. No oikeastaan tämä tällä kertaa. Eli teille kaikille hyvää viikonloppua. Moi! Hei, sä löysit tätä. Loistavaa. Kato, eduskunnan ihan omaa suklaata. Jätä sitten edes yksi palalle on Leopiopojalle. Ei se ole lapsille terveellistä hampaille syödä suklaata.